Tervetuloa kanavalle ja nyt mennään hiukan mun mukavuusalueen ulkopuolelle ehkä, en tiedä, mutta tässä on Petterin mukavuusalue viimeisen päälle, eli keskustellaan pikkusen urheilusta. Tervetuloa Petteri. Are you listening? Damn. No kiitoksia, kiitoksia. Välillä tälleenkin päin, että päästään semmoiseen aiheeseen, mistä mäkin koen jotain tietäväni. Mutta joo, siis totta, mä heitin sulle idea, että puhutaan vähän niin urheilusta ylipäätänsä. Ehkä sen takia, koska nyt alkaa syksy tulee, niin se merkkaa ainakin mulle sitä, että aika monet tämmöiset kaudet alkaa, varsinkin jalkapallokaudet ja jääkiekkokaudet ja jenkkifutiskaudet sun muut alkaa niin pörräämään taas, niin se tuo niin kuin semmoista kivaa urheilufiilistä. Miten ylipäätänsä, Esko, ootko sä päässyt urheilemaan nyt pitkä aika? Joo, mähän urheilen edelleenkin, niin tuossa tenniksessä, siis mä vedän semmoista senioritennisporukkaa ja siellä mä käyn pari kertaa viikossa kesällä ulkona, touko, kesä, heinä, elokuu ja nyt sitten sisälle syyskuun alusta alkaen. Meillähän on edelleen se yksi matsi ottamatta, että Kyllä, se täytyy jossain vaiheessa junailla, se on ihan selvä, että se täytyy junailla. joo, Mutta siis koska siitä, tenniksessä niin. itse pääsen tennistä pelaamaan, mutta sitten yritän, mä oon tässä vuoden ajan yrittänyt pohtia sitä, että Paimiossa alkaisin vetämään taekwondoa, lähinnä liikesarjoja ja käsi-jalkatekniikoita, niitä niin kuin erikseen, mutta katsotaan nyt, että miten mä saan itteni liikkeelle. Mitä jos niin tuli ihan mieleen vaan, koska mä oon ehkä nyt tulevana lauantaina menossa katsoa TPS-matsia Turkuun mahdollisesti, niin viihdyksä tuommoisissa tilaisuuksissa, jos pitäisi mennä katsoa live-urheilua? Kyllä, mä oon, siis on hirveästi aikaa, kun mä oon viimeksi katsonut mitään, mutta jossain Tepsin ottelussa on käynyt varmaan viime, todennäköisesti siitä on pitkä aika, mutta kyllä, ja sitten jalkapallo on seurannut ihan vaan sillä ohimennen lähinnä sen takia, että mä oon nähnyt sitä tuossa tenniskentän nurkissa, kun on pelannut, mutta ei ole siitä mitään suuria matseja ollut. Niin, mutta ootko silleen, niin kuin, ootko semmoiset fani, että sä joskus niin kuin, haluaisit niin kuin, nimenomaan niin kuin mennä, että kiinnostaako se sua nyt silleen paljon vai tykkääkö sä enemmän katsoa seurata telkkarista sitten, niin kuin, jos Joo, tulee siis katsottua? mä en sillä tavalla, siis siinä on se oma hankaluutensa tietysti se, että kun jos varsinkin joutuu piippuhyllylle jonnekin kauas, niin sä et näe sieltä yhtään mitään, että kuka milloinkin hyökkää ja tekee maalin ja muuta tämmöistä, ja hyvä, että näkee kiekon. Tai tennisottelussa mä haluaisin joskus käydä siis oikein siis todella hurjassa, siis semmoisetkin mä oon käynyt katsomassa tennisotteluita, muun muassa Davis Cupia Salossa, pelattiin aikoinaan Salohallissa, niin siellä mä kävin katsomassa Jarkko Niemisen ja muiden pelejä. Nyt en muista niistä paljon, mutta sitten se mun idea oli se, että joskus pääsis tuonne Pariisiin katsomaan oikein näitä isoja otteluita, tai sitten vielä paremmin Wimbledoniin. Wimbledonissa mä oon muuten käynyt katsomassa ne katsomot kaikki ja museot ja niin edelleen, mutta että pääsisi ottelua seuraamaan oikein kunnolla, niin se olisi semmoinen unelma. No, onko semmoinen to-do-listalla vielä vai Se on miten on? tyylilistalla, se voi olla, että se jää siihen. Esimerkiksi sinne Wimbledoniin on tosi vaikea päästä, sinne mennään arvonnan kautta. Toihan on ihan tosi, kun mä juttelin sulle itse asiassa tuossa eilen, niin mitä tulee amerikkalaisen jalkapalloon, ja sit kun siellä on se kerran vuodessa se iso finaali, mitä kutsutaan Super Bowliksi, niin sehän on oikeasti ihan semmoinen, että se koko Amerikka, ketä vähänkään seuraa urheilua, se niin kuin pysähtyy niin kuin oikeastaan. Tai siis tarkoittaa sitä silleen, että se on niille se niin kuin maailmaa isompi asia, mitä se siellä on, ja se on ihan käsittämätöntä. Niin mä oon joskus miettinyt, että siis pelkät liput sinne, jos sä menet katsoa niin kuin huonot paikat, niin sä joudut maksaa 10 000 euroa, että sä pääset siihen. Ai niin, Tai suuri. dollareita. Sitten Joo, tainnut siis valita. Joo. joo, se on tosi suuri luku, mitä siihen niin kuin finaaliin pääsi katsoa, koska sehän on yksi semmoinen show, koska ruvetaan katsoa, ketä siellä esiintyy väliajalla ja kaikkea tällaisia näin, niin se on, niin kuin, se on elämää suurempi siellä se asia. Ja sinne jos pistäisi oman mainoksen, niin maksaisi pikkusen. Ei kuule, kyllä se on sitä ruutuaikaa siellä Jenkeissä parhaimmillaan, mutta sitten taas Amerikka on vähän tommoinen, että siellä kaikki on vähän suurempaa.
Niinhän se toisaalta on kyllä totta näinkin. Noista jalkapallootteluista semmoinenkin olisi kiva päästä seuraamaan joku, siis semmoinen, missä on 70 000 katsojaa, niin ihan vaan, vaikka ei olisi kummankaan joukkueen puolella, niin pääsisi katsomaan sellaista, niin Kyllä sekin olisi hieno. mulla on vahvasti to-do-listalla, ja mä pyrin sen tekemään ihan lähivuosien aikana se, että kenet mä saan kaveriksi sinne, niin se, mutta mä haluaisin tuonne Lontooseen mennä katsomaan jalkapalloottelua, mutta se, että mä en halua tai tykkäisi lähteä yksin, niin mä tuossa on odottanut oikeaa saumaa, että kenet saisi sinne niin kuin kaveriksi lähtemään, mutta se on semmoinen, niin kuin, mitä mä haluan tehdä, koska se on aika lyhyt. Mikä joukkue siellä voisi olla sitten pelaamassa? Siis kyllä mulla se ykkönen on West Ham United. Se on semmoinen lontoolaisjoukkue, mistä mä oon digannut jo monia vuosia. Ja se on kuitenkin sille hauska, että miettii, että jos sä perjantaina lähtisit Lontooseen, niin se ei olisi paha, että sä oot viikonlopuisin ja maanantai tai tiistai takaisin, koska se lento on aika lyhyt. Niin, se on totta, joo. Se on aika lyhkäinen systeemi. Odotatko sä hiihtokelejä kovin ja lunta ja pakkasta? Sanotaan näin, että mä yritin ostaa semmoiset paremmat sukset, semmoiset niin sanotut karvapohja tai mitä ne pitopohjasukset, missä on valmiina semmoinen pito, mutta mä myöhästyin karvan verran. Mun poika osti viimeiset tuolta kaupasta, No mistä niin. oli. Ja mä tähtään siihen, jos tuossa ei kun marraskuun, joulukuun aikana, niin tulee lunta sen verran, että pääsen hiihtämään näillä tavallisilla suksilla, missä ei ole mulla voiteita eikä mitään, niin jos latu laitetaan kuntoon tuolla, ja sitten tammikuussa, heti kun tulee alennusmyynnit, niin sitten mä käyn ostamassa itselleni paremmat sukset. Sulla on hauska pätkä YouTubessa, missä sä meinaat joskus kaatua, kun sä oot ollut hiihtämässä. Joo, kyllä, joo. En tiedä, että mä Muista. voisin koittaa laittaa linkin tähän siitä, niin se oli, mä siis kännykällä kuvasin ja sitten mä hetken aikaa katsoin sitä kännykkää, niin mä en huomannut, että se oli lähdössä ja mulla kävi oikeasti, niin sukset meni niin kuin ihan sikin sokin, mutta mä en kaatunut siellä, mä yritin pelastaa sen kännykän lähinnä sen takia, mutta oli Tärkeää, siinä olisi voinut mulle käydä oikeasti hassusti, nimittäin se ei ollut varmaan ihan pehmeä se hankikaan silloin kun mä menin sinne päälle. Joo, ei, mutta tosiaan niin kuin tämmöinen pieni urheilupeläjä siihen, että ehdottomasti kyllä tämä syksy on siitä semmoista aikaa, että joo, tulee vähän pimeätä, kelit viilenee ja tällätti, mutta sitten urheilu ihmiselle, ketä tykkää seurata urheilua, niin se on sitten taas sitä aikaa, että nyt se alkaa, mutta muutenkin mä sanon, että syksy on hauskaa aikaa. Se on kuitenkin sillä, että sä pystyt urheillakin ulkona, sä pystyt mennä, että ei ole niin kuin, talvi on vähän sellaista rajoitteellista kuitenkin. Että joo, sä pystyt tehdä tiettyä, jos sä pystyt käydä pelaamassa lätkää, sä pystyt käydä hiihtämässä, voit sä lenkkeilläkin, mutta sitten se kuitenkin poissulkee joitain asioita. Tässä mä kysynkin sulta, että mitkä on sun huonoimmat kuukaudet vuodesta? Wow, kyllä mä tiedätkö, se on se niin kuin just aika ennen kevättä, kun sä huomaat, että tulee sitä niin kuin takatalvea vielä pukkaa, että niin kuin, tiedätkö, mä olisin aivan valmis niin kuin uuden vuoden jälkeen skip ja suoraan kevääseen vaan, että se talvi on Suomessa niin pitkä, että maaliskuu ehkä on semmoinen, että nyt alkaisi niin kuin oikeasti jo riittää, että haluan sen kevään. Mä voisin ehkä heittää sen. Syksystä mä tykkään tosi paljon. On paljon Joo, kivoja no sitten aktiviteetteja tälleen. meillä menee ihan ristiin, nimittäin helmi-maaliskuussa on parhaat laskettelukelit, mä käyn laskettelemassa silloin, ja sitten taas loka-marraskuu on mun intokkikuukaudet, koska silloin on yleensä erittäin loskaset kelit, ja tulee kuitenkin lunta, ja sitä ei pysty auraamaan pois Mä en kyllä. tiedä, tuleeko lokakuussa vielä välttämättä lunta. Kyllä, nyt on parina vuonna tullut. Viime vuonna ei ainakaan tullut. Oliko se viime vuonna ei tullut, mutta sitten se toissa Se on vuonna. aika harvinaista nykyään, että lokakuussa tulee, koska mä muistan lokakuuta aika hyvin, koska mulla on aina silloin synttärit ja silloin on ollut kaikki kurpitsajututkin esimerkiksi tuolla Alikossa, niin en kyllä muista viimeksi, koska olisi lokakuussa tullut lunta. Joo, ja Marraskuussa ehkä. no, sieltä tulee vettä tai sitten sellaista tosi kylmää keliä on ollut. Ja nyt en muista, mulla on tuolla kalenterissa kyllä merkinnät niistä, mutta en nyt muista kuitenkaan. Mutta onhan se niinku fakta sille, että talvi on vaan Suomessa niin pitkä.
Se on niin pitkä. Et kyllähän mä tykkään niinku, ton kaikki nämä joulufiilikset ja joo, ja sitten totta kai, niinku, että jos on kunnon talvi, niin mikä siinä. Mutta sitten jos se menee siihen märkää floskaa, pakkasta ja semmoista seilaamista edes takaisin, niin se ei ole kaikkea kiva. Joo, se ei ole kiva. Ja sitten jos se pysyy siellä nurkilla, niin mieluummin pysyy sitten +5 nollan välissä, ettei tulisi sitä loskaa, että se sataisi sitten ja häviäisi maasta kokonaan saman tien pois. Tämmöistä Tämmöistä. urheilu kautta sääennustetta, ja mulla onkin seuraavaksi ajatus seuraavaan videoon, joten kaikähän opetetaan. Okei, joo, selvä. Kiitoksia kaikille tähän mennessä katsoneille. Pistäkää kanavaa tilaukseen, pistäkää peukkua ja pankaa kommenttia alle myöskin. Kiitos ja moi. Morjes.